Tulet alle. Siinä on. Tässä ole. Ja sitä vain peikellään pikkupaloiksi tätä lihaa. Ja sitten tuohon uuninpellille laitetaan, että näitä me varmaan elä 12 peltiä käsistä. On välissä ihan sinne vaan. Jo. Sitten suolaa laitetaan suunnilleen. Sinne menee. Täällä olisi 5 kiloa. Keitto. Mitähän sä haluat heitä, mutta niillä sen saa hyvin pestyä.